matkustajat. Tervetuloa Norwegian lentoyhtiön lennolle. Haluamme kiinnittää huomionne tämän Boeing 737-800 lentokoneen turvallisuusominaisuuksien esittelyyn. Jotta hätäuloskäynnit pysyvät vapaina, pyydämme teitä asettumaan käsimatkatavaranne yläpuolellanne oleviin matkatavaralokeroihin tai edessä olevan istuimen alle. Mikäli istutte eturivissä tai koneen siipien kohdalla sijaitsevien hätäuloskäyntien vieressä, pitäkää nämä alueet koko ajan vapaina. Kiinnittäkää istuinvyö pujottamalla litteä metallikappale solkeen ja kiristäkää hihnasta vetämällä. Avatkaa turvavyö nostamalla läppää ja vetäkää päät erilleen. Mikäli koneen ilmanpaine laskee, happinaamarit tulevat esille yläpuolellanne olevasta paneelista. Pysykää istuma-asennossa ja vetäkää happinaamaria alaspäin itseänne kohti, jolloin happi alkaa virrata. Asettakaa happinaamari nenän ja suun eteen. Pujottakaa joustonauha pään yli ja hengittäkää normaalisti. Säätäkää naamaria joustonauhaa kiristämällä. Laittakaa happinaamari ensin itsellenne ja sitten vasta lapsellenne tai muille. Koneessa on 8 hätäuloskäyntiä. 2 takana, 2 edessä ja 4 hätäuloskäyntiä sijaitsee siipien kohdalla. Siipien kohdalla oleva hätäuloskäynti aukeaa vetämällä punaista kahvaa alaspäin. Poistukaa koneesta siiven takaosaa pitkin liukumalla. Edessä ja takana sijaitsevat hätäuloskäynnit aukeavat vetämällä vivusta nuolen osoittamaan suuntaan. Pelastusliukumäet tulevat esiin kaikkien edessä ja takana sijaitsevien hätäuloskäyntien alta. Mikäli liukumäki ei tule esiin, vetäkää kahvasta, jolloin liukumäki täyttyy. Poistukaa koneesta kädet rinnan päällä ja hypätkää pelastusliukumäelle istuma-asennossa. Mikäli koneessa on sähkökatkos, lattialla oleva valaistu hätävalaistus johtaa teidät uloskäynnille. Pelastusliivi on istuimenne alla. Hätätilanteessa, koneen laskeutuessa veteen, ottakaa pelastusliivi ulos bussista ja pujottakaa se yllenne yläkautta. Kiinnittäkää hihna vyötärenne ympärille ja kiristäkää se vetämällä. Täyttäkää pelastusliivi uloskäynnin luona vetämällä molemmista punaisista vetimistä varmoin ottein alaspäin. Pelastusliivi voidaan myös täyttää puhaltamalla liivin etuosassa oleviin suukappaleisiin. Valo syttyy huomion kiinnittämiseksi. Mikäli pelastusliivi puetaan pienen lapsen ylle, tulee vetää ainoastaan toisesta punaisesta vetimestä. Tupakointi on kielletty kaikkialla koneessa. Matkustajille tiedoksi, että kaikissa WC:issä on savun ilmaisimet. Radiolähettimillä varustettujen elektronisten laitteiden käyttö lennon aikana ei ole sallittua, sillä ne saattavat häiritä lentojärjestelmiä. Mikäli matkapuhelimessa tai muissa elektronisissa laitteissa on lentotila, aktivoikaa se nyt päälle. Laitteet, joissa ei ole lentotilaa, tulee pitää pois päältä lennon nousun ja laskun aikana. Hyvät matkustajat, olemme nyt valmistautumassa nousuun. Varmistakaa, että pöytänne ja istuinvyönne ovat kunnolla kiinni. Että istuimenne selkänoja on pystyasennossa, käsinojat ovat alhaalla ja ikkunan suojus on auki. Kaikki turvallisuuteen liittyvät tiedot löytyvät istuintaskussanne olevasta turvatietokortista. Norwegian haluaa kiittää teitä huomiostanne ja toivottaa teille hyvää lentomatkaa.